töihin? Pystyisikö millään mennä paremmin? Pystyisikö mennä parempiin töihin? Jos sai saatana ruuhkaa, niin saa auto. Etkö oo? Ei se haittaa, mutta sun pitää ottaa muna käteen ja puhu mun kanssa. Hei runkkari, mä just sanoin sulle, että mä oon taksissa, mä oon vittu humalassa, sä olet vittu töissä! Löysitkö työkkäristä mitään muuta kuin tän? Hei ääli. Mulla on varaa puhua sun kanssa vaikka 6 tuntia. Hyvä. Helvetin hyvä. Se on hyvä kun firma maksaa. Otatko munan suuhun jos maksaa? Ei haattelin vaan niinku, jos kokeilisi ja kepillä jäätä silleen, tiedätkö niinku. Ois joku kanihaskat vittu kädessä ja silitteis sun vittu kasseja sillä vittu. Hei kuuntele äijä. Mä veikkaisin, että sä oot Helsingistä jostain minibaarista ehkä. Eikä kun vittu minä olen Oulusta, mulla on vittu mettää ihan vituusti, että mitään järkeä vittu. Jänkkää ja vittu poroja. Ai se Oulusta. Sä oot joku möhtitykki, etkö oo? Etkö oo ihan soletti? Mä vaan veikkaan, että sä oot jo nimeltäsi joku Oulusi. Sä asut veti hyvä paikka. Joo, onko se muna kädessä? Ota vaikka kaveri muna käteen, ei se mua haittaa, mut kunhan sulla on muna kädessä. Jos sä haluat Joo, niin onko joku muna kädessä? Niin. Ei haittaa oot pieni vai iso, ei mitään väliä, kuule. Ota vaan muna käteen. Oho, tai suuhun, ihan sama. Suuhun ois kivampi. Ei oo. Seuraava naama. Joo, vassa joo. Joo. Voi alkaa pikkuhiljaa kasvaa. Missä sä itse oot? Mitä vittu se sulle kuuluu? Mä maksan tästä, mutta kai se vittu mulle kuuluu. Tiedätkö mitä Olli? Mä en tiedä mitä. Tietää missä sä asut. Milloin viimeksi otit suihin? Mä en tiedä oikein. Milloin hei äijä, oo hiljaa vitu runkku. Milloin viimeksi otit suihin? Tiedätkö mitä? Kuule ku isi puhuu, milloin viimeksi otit suihin? Eilä nyt vittu nauraa. Meni poika hiljaiseksi, milloin viimeksi otit suihin? Ai eilen tänään. Tiedätkö mitä? En tiedä paljon mitään, mut mä tiedän sen. Tämmösiä vanhoja lehtiä siinä, niin sanoppa niille, että tulee tänne, minä hoitelen kaikki. Ai sinä hoidat, joo. Joo, sä otat kaverilta suihin ja tytöt kattoo vai? Hyvin sä vedät kyllä, joo. Joo, kyllä. Minkälaisia anustappeja sun on hanurissa ollut? Onks sulla ollut semmosia pumpottavia kanssa? Ei kun tiedätkö Hei, mene runkkari töihin. Mihinkä mä soitin?